Ellan sadesuunnitelma. Ella seisoi ikkunan äärellä, hänen silmänsä loistivat kuin aamuaurinko. Tänään on täydellinen päivä järvipiknikille, hän huudahdus onnille. Keittiön seinäkello hymyili hiljaa. Vihdoin pääsisivät ulos. Olohuoneen ikkuna puhui tyynesti. Aamu on ihana Ella, mutta muista, sää voi muuttua nopeasti. Sateenvarjo nojasi eteisessä, toivoen sydämessään pientä kuuroa. Pieni ropina piristäisi, se sanoi. Isä laittoi voileipiä reppuun ja Veeti kierteli jalkojen juurissa, uteliaana. Äiti antoi Ellalle ison halauksen. Silloin olohuoneen ikkuna huokaisi syvään. Harmi, mutta nyt ne tulevat. Ne suuret harmaat murmelinmahapilvet. Kesti vain hetken. Äkkiä ikkunaan alkoi rummuttaa vettä ja taivas välähti kirkkaasti. Voi ei, sanoi Ella pettyneenä. Isä tuli olohuoneeseen, rauhallisena, mutta päättäväisenä. Valitettavasti Ella, ukkosen takia piknik peruuntuu tänään. Ellan ilo muuttui nopeasti painavaksi suruksi. Hän lysähti sohvalle ja sanoi, se oli minun paras suunnitelmani ikinä. Nappikoira hakeutui Ellan syliin ja vinkaisi hiljaa, peilaten Ellan tunnetta. Keittiön kello huomautti, kaikki on nyt kovin alhaalla. Äiti istui Ellan viereen. On ihan okei olla pettynyt, kulta. Äiti soitti mummille. Mummi, mitä minun pitäisi tehdä, kun suunnitelmat menevät pieleen? Mummi sanoi puhelimessa, pettymys on kuin sade, se kastelee, mutta antaa tilaa uusille, kauniille jutuille kasvaa. Onni, joka oli kuunnellut, hyppäsi pystyyn. Hei, jos emme voi mennä järvelle, järjestetään sisäpiknik ja rakennetaan maailman paras tyynymaja. Lautapelilaatikko värähti nurkassa toiveikkaana. Valitkaa minut, se kuiskasi. Pian olohuone oli täynnä peittoja, tyynyjä ja salaisia tunneleita. Veeti ryömi majan sisään, uteliaisuus voitti. Lapset levittivät eväät lattialle, sisäpiknik oli käynnissä. He pelasivat lautapeliä majan valossa, ja jopa keittiön seinäkello näytti rentoutuneemmalta. Ella huomasi sateenvarjon eteisen nurkassa. Sateenvarjo, tiedätkö, tämä päivä ei mennyt hukkaan ollenkaan. Juuri silloin sade taukosi ja aurinko pilkisti olohuoneen ikkunan läpi. Onni sanoi, hienoa, me saimme 2 päivää yhden hinnalla, jännittävän sisäseikkailun ja valmiin suunnitelman järvelle huomiseksi. Kertoja, muista, joskus parhaat seikkailut syntyvät, kun alkuperäinen suunnitelma menee uusiksi. Joustavuus on supervoima.